Joo, tässä puhki ja puhisen. Mä ajattelin, että mä nyt kertoisin nämä mun omat fiilikset tällä hetkellä, mitä mä nyt koen, mitä mä oon tässä niinku 20 minuuttia, 10 minuuttia yrittänyt pähkiä. Mä ajattelin, että mä filmaan sen mieluummin, kun mietin asioita silloin omassa päässä, että kivempi sanoa nämä asiat ääneen. Mä täytän tänä vuonna pyöreitä. Leikisti 40, mutta oikeasti 30. Ja mä en tiedä, onko teillä, olisikin kiva kuulla vähän niin kuin muiltakin mielipiteitä ja kokemuksia, että onko teillä 30 kriisiä. Tai onko teillä ollut se ja millainen se on ollut. Ja onko se tullut niin kuin 30 vai onko se tullut vasta myöhemmin niin kuin 40 ja 35 bla bla bla. Ja mitä se niinku teille tarkoittaa se 30 kriisi? Koska mulle tarkoittaa sitä, että mä en nyt sano, että mä olisin kateellinen mun kavereille, mun ikäisille kaverille tai nuoremmille, missä ne on tällä hetkellä elämässä. Onko niillä talo, onko niillä koirat, lapset, puoliso, hyvä työ. En mä nyt sanoisi, että mä olisin täysin kateellinen, mutta ehkä pienin määrä kateutta kyllä löytyy, että niillä on jo semmosia, mitä mä oon haaveillut, mutta en välttämättä enää haaveile. Ja sitten kun miettii, missä tilanteessa mä oon. Mä asun kalliissa vuokrassa, mulla on työpaikka, joka on todella pienipalkkainen. En ole aina töissä, en ole 5 päivää töissä, saatan olla kerran viikossa, saatan olla 2 kertaa viikossa, se riippuu niin kuin tilanteesta. Mä saan justiin syötyä, mulla menee ihan vitusti rahaa, eikä tuu rahaa. Mä oon taiteilija, joka tienaa todella huonosti mun maalauksilla tai tilaustöillä. En osaa pysyä paikallani, haluan koko ajan niin kuin lähteä tonne ja mun mieliala muuttuu. Tänään voin olla iloinen, huomenna nyt kaikilla muillakin varmaan mielipide muuttuu. Tänään voin olla iloinen, huomenna mä oon sängyn pohjalla eikä nouse enää ylös ikinä tyyliin. No. Mutta siis mä ymmärrän, että jokainen henkilö elää omaa vaihetta ja omaa tahtia, omaa iloisuutta, synkkyyttä ja siellä taas taistellaan läpi puhkien. Mutta mulla nyt on vaan niinku se, että mä en halua olla Suomessa. Mä en halua nyt olla niinku tässä tilanteessa nyt. Kuten mä sanoin, että vaan ilmaisen asioita ääneen, että ne nyt saattaa mennä laidasta laitaan. Niin kuin aina kaikki mun ajatukset menee laidasta laitaan. Mutta jotenkin mua vittu ärsyttää olla tässä niinku tässä 4 seinän sisällä. Käyn töissä, tuun takaisin kotiin, käyn lenkillä, tuun takaisin kotiin, jumppaan kotona, ei ole varaa salijäsenyyteen, sen takia mä jumppaan kotona. Teen taidetta kotona, koska mulla ei varaa taidestudioon. Mitäs muuta? Kokkaan kotona, en mä oikeesti kokkaa, mä vaan paistan jauhelijat ja syön purkista. Eli sen takia mulla olisi justiin hyvä, että mä en omista mitään, että mä en omista pöytää, en sohvaa, en sänkyä, vaan vaatteet, tietokoneet, kamerat ja let's go on the road. Niin kuin mä tykkäsin siitä Espanjan Marokko-reissusta, että mulla oli vaan se reppu, missä oli kaikki mun tärkeät tavarat. Ja mä näin ihmisiä, uusilaisia ihmisiä ja vaihdoin niin kuin snappeja tai vaihdoin Instagramia ja laitellaan kuulumisia silloin tällöin ja näin eri paikkoja. Menin syömään erilaista aamupalaa ja erilaista lounasta ja illallista, erilaisia viiniä ja cocktailleja. Niin kuin, mä niin kuin explore myself, tiedätkö? Että sitä mä haluan tehdä. Lähteä, myydä kaikki mun omaisuus vittuun, sille aloittaa ihan puhdalta pöydältä. Mutta miten mä saan sen, mistä mä lähden liikkeelle? Että mä tarvitsen jonkun henkilön, joka on tehnyt tämän saman, jättänyt kaiken, kertoo mistä mun täytyy antaa vinkkejä, antaa tipsejä, antaa niinku ihan mitä vaan. Niin mä tekisin sen.
ja niinku lopettaisin työt, myisin sohvan. No, ja okei, aluksi mä haluan taidetta ja sitä eroa, että ostakaa ne. Ostakaa ne pois. Sitten mä joko annan tai säilytän kaikki tärkeimmät porukoille tai jollekin, että mä haluan ihan oikeasti lähtee pois. Lähtee vaan vittu pois. Ja se, että niinku on yrittänyt etsiä oma alan töitä huonolla menestyksellä. Mä en jaksaisi tehdä edes apua, pitää laittaa itkulasit. Mun hyvinvointi on vitun vaakalaudalla tällä hetkelläkin ja on ollut jo helvetin kauan. Ja nyt kun tulee tää pyöreät 0, 3 nollaa, 3 ja 0, niin tuntuu, että mun oikeasti on pakko nyt pysähtyä ja miettiä, mitä vittua mä haluan mun elämälle. Haluanko mä oikeasti elää tätä samaa vitun luppia päivästä toiseen, vai se, että teekö mä mun unelmalle jotakin. Eli mun unelma on justiin se, että mulla on pakettiauto ja pakettiauto ja lähtee vaan vittu kruisaamaan, mutta kun mä en tiedä autoista hirveästi mitään muuta kuin joko ne toimii dieselillä tai bensalla ja jakohinnan osaa vaihtaa ja renkaita en ole ikinä vaihtanut, mutta on nähnyt miten ne vaihdetaan, niin onko siinä sitten mitään järkeä? Ja sitten se, että lähtisi vaan niinku käppäilemään, niinku olisi koditon. Olisi koditon ja mä vaan kävelisin maailman halki, että täältä vaikka junalla Turkuun ja Turusta Ruottiin ja Ruottista sitten Tanskaa, tiedätkö, lähtis vaan. Mutta se just, että kun mä tässä niinku keskittyy myös tähän mun hyvinvointiin, eli sitten, että viinat pois, ei nyt kokonaan, mutta silloin niin juodaan niin on special case, että se justi, että niin vähentää sitä viinan juomista, se säästäisi rahaa just niin reissuun, sitten ei herkuttelisi enää niin paljon, harrastaisi liikuntaa enemmän, ihan kun sitä harrastaisi jo tarpeeksi, näkisi ihmisiä enemmän, että sekin olisi kiva nähdä ihmisiä enemmän, mutta jotenkin mä oon ollut niin kauan yksin, että onhan mulla ystäviä. Mä sanon, että mulla ei olisi ystäviä, mutta niitä ei vaan näe, koska niillä on se heidän oma luuppinsa. Että heillä on se parisuhde ja hyvä työ ja talo, mitä ne pitää ylläpitää. Mutta on mäkin kuullut niiltä, että on nekin kateellisia myös vähän mulle siitä, että mä saan mennä ja tulla ja ei ole mitään, tiedätkö, niinku velvollisuuksia sinänsä muuta kuin vittu maksaa vuokra ja laskut. Kun ei ole sitä koiraa tai ei ole sitä lasta. Että pitää olla velvollinen, olla läsnä, olla paikalla. Että jos mulla nyt olisi vaikka koira, niin kyllä nyt koira tulisi mun kanssa sinne ulkomaille, että hommaisin sille kaikki rokotukset ja passit ja kaikki tommoset. En mä sitä välttämättä hoitoa jättäisi. Ja sitten, jos mulla olisi lapsikin, niin kyllä se lapsikin ulkomaille tulisi, että se saisi kans kokemusta, mutta sitten taas se, että se pitäisi olla riittävän vanha, että se muistaisikin niitä jotakin. No ei, mutta se just en mä tiedä, se on, mun täytyy ihan oikeasti vaan vittu pysähtyä ja miettiä asioita ihan Mut siis se, voi vittu. En mä siis ei mun turhaa nimimerkki ole sekopää, koska mä en pysy mun omassa elämässäkin raiteilla. Tai joo, mulla nyt on tavoitetta, että en juo viinaa ja siinä mä pysyn tai en syö karkkia tai herkkuja, mä koitan siinä koko ajan pysyä. Mutta onhan mulla tehnyt näitä mielitekoja, että haluan vittu vetää viinaa ja mua on ahistaa mutta kun mä en halua sitä, että se on helppo ottaa se viina tai kalja sen takia, kun sua ahistaa ja sua masentaa. Ei se viina helpota sua oloa yhtään. Sä vaan katot tiliä, että voi vittu taas meni 15 € kaljaa.
Mutta nämä on tosiaan mun ajatuksia, mitä mä täällä hetkellä ajattelen. Että ei mitään filtteröintiä. Et se just, mä en ole semmonen, joka on paikallaan. Että jos mä saisin semmoisen hyvän työn, että se olisi liikkuva työ, että etätyö onnistuu ja voit matkustaa ja ei sun tarvi niinku välttämättä asua missään. Asut niinku hotellissa tai jossakin ERP-majoituksessa sen työkeikan ajan. Mutta mullakin nyt välillä on semmosia tunteita, että mä en kelpaa edes työelämässä tai kenenkään niinku muun elämässä näin radikaalisesti, että kuten sanon, tottunut olemaan yksin, tai en mä tiedä sanoinko mä se, mutta se, että tottunut olemaan yksin ja tottunut hoitamaan niin kuin independent woman asioita, vaikka mun ei tarvii. Mutta jotenkin se, että en niin kuin kelpaa mihinkään yhteistyö niin kuin Suomen yhteisöön tai jotenkin, en mä tiedä. Hyödytön paska. Ei mun taidekaan menesty. Vaikka niin. En mä nyt tarkoita tätä, että olisi jotain itsesääliä. Vaan se, että jos joku kysyy, mitä mulle kuuluu, niin tässä olisi mun vastaus. Tää on mun vastaus. Tällaista mulle kuuluu. Koitetaan löytää jonkunlainen suunta tähän elämään. Tiivistettynä. Menenkö oikealle, vasemmalle, alaspäin? En halua mennä, koska mä oon jo alhaalla. Aina vaan pääsee ylöspäin. Sanotaan vaan, että ylöspäin. Ei tänne alemmas, että mä enää halua mennä. Vaikka sinänsä mun asiat ei ole niin huonosti kuin jollakin voisi olla. Että voi olla, että mulla on asiat paljon paremmin kuin jollakin muulla. Mutta tästä vaan lähdetään liikenteen. Tuo tammikuun 11. päivä. Vielä on vuotta jäljellä löytää se oma tie ja oma ratkaisu. Mutta haluan vaan nyt on vaan semmonen fiilis, että haluan vaan noista tavaroista eroon, että ostakaa multa nämä mun kirjat. Kirjat ja maalaukset ensimmäisenä. Kirjat voi viedä kuin kirjasto. Mut joo, mä lopetan näin tähän, koska mulla ei mitään muuta kuulumisia olekaan. Kyllästynyt vaan mun elämään tällä hetkellä, että nyt on lauantai. Jotain pitäisi tehdä näin lauantaina, mutta en tiedä mitä. Varmaan nukkumaan, kun mä oon juonut tän kylmän kahvin. En mene oikeesti kylmää kahvia juo.